What is this? Oh my god, misclick. What? What's go? Okay, I have to kill 30-minute time. Oh my god! Why I did that? Sorry, man. Whoa. Whoa, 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 whoa. Stupid music, go away. That was Run Escape video. Oh, to reality. What I'm doing. Can we get hits? Oh no, we can't. Smite. That's how Moriestus do things. He attack people and kill them. So easy. So what you want? Current one. Nice. Oh my god. What we have here? Let's go try something. No, he keeps moving. Fuck. Okay, okay. Lag. Hey, nothing. I didn't say that. Hit. Should we focus on mage? Dead. Thanks. What? Don't spare me in. Thanks. Hey, where he... Oh, that's why. That's why I wanted him. Look. So freaky. It's mine now. Thanks. Dead. Oh my god. Yoink. Yoink. Time to fly away. Thanks. Oh my god, we have found something to kill. Can we kill him? Can we do it? Can we do it? I have more. Oh my god. We gonna... Don't... Oh, I fought him.
Yahoo! GF. Decent. Ooh, let's go. This is so exciting. Can we get him? You didn't solve that. Or that. Oh my god. Do something. Gotta go. Oh my god, I did it that way. Easy forense. Mitä? Hello, commentator video again. Nice teamwork, team. Whoo! Oh my god, and fight starts. Oh, what? Dark Pop. Yahoo, Dark's Helm. That was pretty nice. Ah, joke. Tuo kerroin vielä. Oh, content. What I'm doing? What? He's not the smartest. Splash! On ropes, on ropes. Maybe best fight forever. Two noobs fighting each other. I don't have a range spot. GF, thanks. Go away. Thanks for the loot. Let's see what we got here. Hitten 700 bloods. Decent, decent. Oh, 80 punch. Thanks. Väinämöinen. Mitä jäbä vedät läpät alta lipaa, hää? Kohta täällä ei oo kellään enää kivaa, hää? Oikein MC:hän kuuluu olla sikaa, hää? En muista enää, oliks mulla aina päässä vikaa, hää? Vain elämää season 5, teen telkkaris invertiin ja toivon et se on kakerandelliin, niin mä voin opettaa sen sillekin. Kilisee hartsia kristalli, kolisee hatsia kristalli. Kilot pitäis olla listassi, tai pakotaso laittaa kiskaskiin. Illan isäntä, Kusmar Seppä Ilmarinen, takoo Sampo studiossa, asia on virallinen. Kilvan taso, ei ees kohtalainen. Joukahainen, smokahainen, isukilta posasainen. Kukaan ei oo hauska enää, pitää olla cool. Kun tyyliä ei oo, niin pitää olla niinku muut. Melkein itkettää, tietosi itsestään. Tuijottaa peiliä, mut ei näe itseään. Ota easy, jäät kohta kiinni. Hahmo mitä rakennat, sä vajoot yhä alemmas. Kuka sä oot? Kuka sä oot? Elämä on helppo kun oot kuka sä oot. Mut on pakko kellastaa, nää viitit on pakko teurastaa. Mut starttaaja on seuraaja, mut väsäri on hauen leuasta. Kanteleilla perkeleillä pidän väen hereillä. Unohtakaa kinos, nyt on Väinämöinen peleillä. Ne sanoo, että syvennä sun tyyliä. Ne sanoo, ettei kukaan pysy kyydissä.
ei ne käsittää, ei ne ymmärrä, ne sano, että on äijä öinen, vittu mä oon Väinämöinen. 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 Mä en hätiköi, äpäriä kätilöin. Tuntuu tosi hyvät niinku oma lapsi läpilöis. Tunnelma välitön, Merry fucking Christmas. Tän homman Larry Bird, koskematon sixtäs. Mikä sixpack, teen töitä tän keissin kaa. Mä ja SP kellot ilmas niinku Puffy Mason kaa. Öissä aikaisee, ollaan töissä myöhäisee. Terkui köpi taivaaseen, terkui opat taimaaseen. Lasten suosikki, nokat kiinni kokaiinis. Oh, hello! What we found here? I'm going to blank. No, I didn't! Thanks for playing. Okay, let's go. I found loot. Big lot. Lot big. Is it here? Ooh. Thanks. Misclicks. Eat, he have to eat. He has died, Dietkola, something like that. And we have the Lord.
is raining day. Saturday and Sunday is raining day. It's bad, it's bad, it's really bad. Saturday and Sunday is raining day. It's bad, it's bad, it's really bad. Milo 22 is Saturday morning. Aurinko yes, aurinko good, aurinko yes. Raining bad, zone 16. Evening 16. Saturday and Sunday. Luvattu raining day. Saturday and Sunday is raining day. It's bad, it's bad, it's really bad. Saturday and Sunday is raining day. It's bad, it's bad, it's really bad. Teisiin sisimpääni matkustan. Menikö tunteisiin?